No niin. Nyt päästään lähettää järvelle. Ei tässä ole tosiaan kuin 500 metriä tänne kottoni matka. Kutakuin. Vene on tiellä. No, tämä lentovideollahan tämä on nyt näkynyt. Tässähän minä silloin aika lähellä yläpuolella leijuin. Silloin kun kävin sinne 500 metrin päässä. Lähettän tuossa heti kun lähettelin, niin tuossa semmoista kaaslikkoa. Mistä voi aloitella. Tuossa on kyllä sen näköinen paikka, että vakosan näköinen paikka. Kunhan ei haaki ole. Vittu kun sääkäli. Vittu olihan siellä saatana. Ensin sääkähin lintua ja sitten siitä iskikin haaki. Vittu menee sinne lumpeen siellä. Koettaa mennä. Sain hollille. Se on jo vielä 2-kiloinen mötikkä. Oh. Pilulauta. Vittu säikähin lintua tosiaan. Siinä teki käsi jo pikku nykkyksen, niin samaan tien haaki. Vittu! Onko sekin? On sekin. On sekin. Pikkulirppi saatana. Olihan se. Vitu lirppu saatana. Näettekö mitä se yritti tehdä? Hekiikö sillä tää? Niin, oh. Tuu lumpen vierestä tarttu kaikki. Jääkö lumpes? Jää. Sinne jää. Ei kun perkele uudesta. Ei. Ei vittu mitään tilanteita. Ei saatana. Tulee ihan uudesta. Et sinä kyllä vittu kyrvä. Pikku lirppi vittu. Sinäkö se siellä olit telemässä? Tämmönen tuppiko siellä vittu heilu säätänä. Tiellä on tilanne. Tilanne piellä. Vittua kun rävellät. Lirpukka. Vittu heti. Keren. Saatana. Seuraava tilanne. Onkin on!
Vitu on kyllä lumea. Katso, on vittu kyleistäkin. On. Vittu jää kyleistä kiinni tuo haakki. Pakkohan. Rupiääs irti. Minä olisin haavittanut sen muuten. Haavittanut, kun tuota... Tee kylykkiin tulee pahempaa vaariota.